Eerikki Rundgren luonnonsuojelun asiantuntijana Metsähallitus Lapin luontopalveluilla. Toimipaikka on itselläni tuolla Inarissa Saariselällä, mutta nyt ollaan Pallas Yllästunturi kansallispuistossa. Jos peilaan oman työni kautta, tällä hetkellä olen ainoa Lapin luontopalveluilla Metsähallituksella, joka työskentelee selkärangattomien ja hyönteisten parissa. Ja sitten jos ajatellaan alueen kokoa, niin 1/3 Suomen pinta-alasta. Ja sitten täällä Lapissa on myöskin meidän suurimmat kansallispuistot, erämaa-alueet, luonnonpuistot ja myöskin muissa luonnonsuojelualueissa, niin lääniä riittää. Niin yhden ihmisen työpanoksellahan ei Lapin lyhyessä kesässä paljon aikaiseksi saada, vaan Suomessa niin ei voi unohtaa, ei saa unohtaa eikä voi sivuuttaa niin vapaaehtoisvoimin tehtyjä kartoituksia, joista esimerkiksi niin yksi merkittävä on tunturiperhosseuranta, jota muutamalla kohteella täällä Lapissa, muun muassa täällä Pallastuntureilla tehdään aivan täysin vapaaehtoisten voimin. Vuosi takaperin sain toimeksiannon Rovaniemeltä kasvitiimin esimieheltä, että liittyen tämän kansallispuiston hoito- ja käyttösuunnitelman päivitykseen, että viittisikö Eerikki tehdä jonkun koonin raportin, että mitä kuuluu kansallispuiston selkärangattomille ja hyönteisille. Pallas Yllästunturin kansallispuiston osalta silleen helppo tehtävä, että täältä on todella pitkältä aikajaksolta havaintodataa, siis puhutaan kuin 100 vuoden aikajanasta. Ja sitten vielä tänä päivänä, kun Metsähallituksen ja tunturiperhosseurannan kaikki havaintoaineisto siirtyy sitten lajitietokeskukseen, niin tämmöisen tietokantahaun tekeminen on varsin helppoa. No, mä lähdin siitä liikkeelle, että mä ensin hain, mitä tänä päivänä vuoden 2019 uhanalaisarviossa niin uhanalaisiksi arvioituja tuntureiden perhosia täältä on havaittu suunnilleen sen 100 vuoden aikana. Okei, lajeja löytyi reilu 20, muistaakseni 24 tai 25, siis aikojen saatossa, jotka on tänä päivänä arvioitu uhanalaisiksi. No, tämän jälkeen sitten mä hieman tiukensin sitä hakua, että okei, kuinka monesta näistä lajista on havaintoja nyt tältä vuosituhannelta, eli reilun 20 vuoden ajalta, niin lajimäärä tipahtikin 3. Eli parikymmentä lajia ja ei ole tuoreita havaintoja niin tältä vuosituhannelta enää ensinkään. Ja se ei selitä asiaa, että havainnoitsijoiden tai havainnoinnin määrä olisi vähentynyt, pikemminkin päinvastoin. Yksinkertaisesti näistä lajeista vaan ei ole enää havaintoja, niin tuoreita havaintoja tältä alueelta. Joo, siis sinänsä ei niin kuin kauhean yllättävää. Kyllähän se tiedetään, että lajisto vetäytyy pohjoiseen ja varsinkin täällä Lapissa tunturiluontotyyppeihin sidoksissa olevat perhoset niin on harvinaistunut. Iso osa niistä on uhanalaistunut ja samanaikaisesti ne vetäytyy pohjoiseen, mutta silti tavallaan niin kuin, todeta tämmöinen asia yhden kansallispuiston sisällä, joka on kuitenkin hyvin pitkälle perustettu suojelemaan tunturiluontoa. Eli siis ilmastonmuutos ei millään tapaa niin katso suojelualueiden rajoja tässä mielessä. Ne vaan vetäytyy pohjoiseen ja jossain vaiheessa tulee sitten se pohjoisin laki ja siitä pohjoisemmaksi niin ei enää ole paikkaa vetäytyä. Sitten ne häviää. Ilmastonmuutos ja ilmaston lämpeneminen tietysti vaikuttaa monella eri tapaa. Perhoset on todella hyvä indikaattorilajiryhmä
Ne reagoi tosi herkästi pieniinkin lämpötilan muutoksiin, mutta ei pelkästään se lämpötilan nousu, vaan kyllähän ilmastonmuutos myöskin vaikuttaa sitten laatua heikentävästi niin näihin luontotyyppeihin täällä avotunturissa. Yksi luontotyyppi, joka on arvioitu uhanalaiseksi, uhanalaistumisen syy on ilmastonmuutos ja myöskin se uhkatekijä tulevaisuudessa niin on esimerkiksi lumen viipymät ja lumen pysymät. Jos nyt ajattelette ihan niin kuin retkeilijänkin näkökulmasta, niin mistä se retkeilijä ottaa täällä sen vetensä? Se ottaa sen purosta, joka todennäköisesti saa alkunsa niin lumen viipymästä tai lumen pysymästä. Se, että nämä lumen viipymät ja pysymät niin pienenee, häviää jossain vaiheessa. Sen jälkeen häviää myöskin ne alapuoliset kosteikot, purot. Tämä ei voi olla vaikuttamatta kasvilajistoon ja sitä kautta sitten selkärangat.